Seamasterin Pilot 7 on viime vuosina ollut omassa luokassaan yksi suosituimpia veneitä. Nyt alkuperäinen Pilot 7 saa rinnalleen uuden version Weekendin. Pienillä asioilla vene on muuttunut poikkeuksellisen paljon. Tässä Weekendissä on 60 senttiä pidempi ohjaushytti, minkä muoto tänne on saatu paljon huomattu tuntuvasti lisää sisätilaa. Samoin tuosta styrpurin puolen syvennetystä ja levennetystä sivukannasta on luovuttu. Vene on toteutettu nyt tavallisilla levyisillä sivukansilla, mikä on tuonut sisäleveyttä tänne hyttiin huomattavasti. Keulakansi on korkeampi ja tasaisempi, minkä myötä keulahytissä, tuolla makuhytissä on reilusti enempi tilaa. Kaikki tämä on onnistunut silti tinkimättä liikoja avotilasta. Yksi syy siihen, että tila on näinkin hyvin, on se, että moottorikaivon tila on hyödynnetty rakentamalla peräsohva osittain moottorikaivon päälle. Silloin kun koneen moottorin tarvii kipata ylös, on peräsohvan selkänoja taitettavissa eteen, jotta moottori mahtuu kippaan. Yksi oleellinen ero tämän uuden Weekendin ja entisen Pilot 7 välillä on tämä erillinen WC-tila. Suuri tämä tila ei ole, mutta ajaa asiansa tilanteen tullen. Se mikä tässä on erinomaista on se, että vakiovarustukseen kuuluu WC-istuimen nappihuuhtelu, sähkötoiminen huuhtelu. Se on semmoinen varuste, mikä on tässä noin 50 000 euron veneessä vakiona, mutta moneen jopa 500 000 euron veneeseen sen joutuu ostamaan lisävarusteena. Tässä tapauksessa, kun tila on vähän kortilla, niin tämän helppokäyttöisyys itse asiassa korostuu. Huuhtelu tapahtuu vain napista painamalla, ei tarvitse ruveta etsimään käsipumppua tai jalkapumppua tai mitään muutakaan, vaan se on napin painallus ja asia on siinä.